Liinus, mihin me ollaan menossa? Suviseura-alueelle. Minä olen ollut suviseura. Opistoseurat on ollut täällä. Suviseurat lähetetään tuolta opistolta. Onko sinne jo joku pystyttänyt telttoja? Heinäpaaleja. Mitähän näissä konteissa on? Täällä on teet. Mikä ranga tuo? Tuo. Siellä on vesijohtoa. Mitä lukee? Ravintolalattia. No siellä ei nyt oo suviseuroja. Eikö? Jos olisi ollut suviseurat, niin olisi ollut paljon väkeä ja olisi ollut iso teltta ja ravintola ja kioskit ja olisi ollut tosi paljon ihmisiä. Joo. Niin paljon. Niin. Tuon pellon kokonaan täyteen. No miltä susta tuntuu, kun suviseuroja ei nyt olekaan tässä peltoalueella? No, siihen ajatukseen ei ole tottunut. Veikka, mikä tää paikka on? Liukumäki. Miks me ollaan täällä? Tää on meidän huvipaikka. Reisjärvellä on uudet hienot koulut, niin täällä on 2 vanhaa kyläkoulua myynnissä. Saatiin vuokrata kunnalta tämä Kalajan kyläkoulu suvulle suviseurapaikaksi. Tuutko sä syömään? Ketä tänne on tulossa suviseuroille? Tänne on tulossa meidän mummi ja pappa. Tän vielä serkkuja. Montakohan vaunua tänne tulee? 20. Mahtuuko kaikki tähän? Ja mahtuu 2. 2. Eikö enempää? Ei enempää. Olen saanut haastatteluun kioskitoimikunnan puheenjohtajan Eemeli Laitilan. Mitä sinun tehtäviisi suviseurojen aikana kuuluu? No, eka me ostetaan ne karkit ja sitten me myyvään niitä kioskissa. Kenen kanssa? Siinä on Onnia Eelina, mun serkkuja. Kyllä. Millä mielellä odotat tehtävää? No, hyvillä mielillä. Laitettaisiko juhlaportti näitten puitteen alle? Herra, sinun minä turvaan. Puitto oli lipputanko. Ai tää paikka liput. Joo, mikä lippu laitetaan sinne? Suomen lippu. Tervetuloa Reisjärven suviseuroihin.